Hyvää huomenta. Pörsseissä on nähty helpottavaa palautumista. Omikron-variantista on kuultu enemmän huojentavia kuin huonoja uutisia. Tahtoisin muistuttaa, että pörsseillä on tendenssi nostaa loppuja alkuvuodesta, etenkin kun pohjalla on jo väkevää nousua. Tämä top-down chartsin kuvaaja on jo pari viikkoa vanha, joten siinä ei näy viime viikkojen dippiä. Huomatkaa myös, miten asteikot on tyystin erilaiset. Yhtä kaikki, visuaalinen viesti on selkeä. Pörssissä on kausiluontoisuutta ja joulupukkiralli on edelleen pöydällä. Maailman arvokkaimmat yhtiöt tulevat Yhdysvalloista ja ne ovat teknoyhtiöitä. Ainoa poikkeus on Saudien Aramco, mutta en tiedä kannattaako runsaiden ja helposti saatavilla olevien öljylähteiden päällä istumista sekoittaa taitoon, viekkauteen ja oveluuteen, vaikka sillä saakin iso markkina-arvon. Sen sijaan maailman arvokkain pörssiyhtiö Apple on hyvällä designilla, oikealla strategisella valinnoilla ja brändin luomisella lähellä 3 biljoonan eli 3000 miljardin markkina-arvoa dollareissa. Applen osake on tuottanut noin 28% vuodessa kesäkuusta 2007 alkaen, kun ensimmäinen iPhone julkaistiin. 28% vuodessa 15 vuotta putkeen on muuten kova tuotto. Käytännössä sijoittajan massit ovat 40-kertaistuneet ja päälle tulee vielä osingot, joita en tuohon laskenut. Apple on markkina-arvoa nyt enemmän kuin koko Saksan pörssin verran. Osake on noussut viime päivinäkin samalla, kun markkinalle on tihkunut tietoa komponentti- ja kysyntäongelmista. Usein sanotaan, että osakepoiman pitää kaivella kaikki kivet löytääkseen alihinnoiteltuja osakkeita. Se on mukaan ainoa tie ylituottoon. Amerikkalaiset jättiteknot ovat 10 vuotta olleet kaikkien naaman edessä ja tarjonneet turvallista ja messevää ylituottoa. Joskus ne helpoimmat kultakimpaleet ovatkin suoraan naaman edessä, missä kaikki näkee ne, mutta kukaan ei usko, kukaan ei jaksa nostaa sitä kuvainnollista 100 € seteliä sieltä maasta. Aika näyttää kauanko megateknojen voittokulku jatkuu, mutta niiden vallihaudat ovat syviä kuin rotkot. Ne tekevät joukkona yli 300 miljardia tulosta. Kuten olen aiemminkin nostanut, on koko markkinan suhteen vaikea olla överipessimistinen, ellei nämä körmyt ala kompastelemaan oikeasti. Ne dominoivat painollaan osakeindeksejä ja niiden tuloskasvu paisuttaa koko markkinan kollektiivista tulosta jo. Niiden arvostuskertoimet ovat kylläkin paisuneet isosti viime vuosina, joten olisi outoa, mikäli tuotot olisi jatkossakin yhtä hyviä, ellei tietysti arvostuskertoimet jää leijailemaan ja tuloskasvu jatkuu voimakkaana, mikä tuossa kokoluokassa pitäisi olla vaikeaa, mutta ei nyt suinkaan mahdotonta. Yleensähän kaikki yhtiöt lopulta vanhenevat ja niiden kasvu hiipuu. Kilpailu alkaa syömään katteita ja niistä tulee oma hyväisiä. Täten niiden arvostuskertoimet yleensä painuvat myös. Mutta megateknojen arvostukset ovat vain paisuneet, kun kasvu on jatkunut vauhdikkaana kilpailun painovoimasta piittaamatta. Kohta tarvitaan toinen planeetta, mihin Apple voi myydä lisää iPhoneja tai Google YouTube-mainoksia tai Microsoft Office-paketteja. Tässähän nousee vähän pintaan epäilys, onko kapitalismin ja markkinatalouteen kuuluva kilpailu kokonaan rikki näiden firmojen osalta vai yliarvioivatko sijoittajat näiden potentiaali pitkässä juoksussa? Tähän astihan ne ovat kyllä yltäneet hyvin odotuksiin. Teknojen kalleushan ei rajoitu vain Yhdysvaltoihin. Myös eurooppalaiset teknofirmat on arvostettu edelleen korkeammalle kuin koskaan aiemmin, jos katsotaan barbaarisesti PE-lukua. Tässä sekavassa suttukuvaajassa näette Nasdaqin ja Euroopan teknoindeksin PE-luvut sekä Helsingin pörssin painorajoitetun indeksin, Euroopan yleisindeksin sekä muutaman alasektorin kuten pankit ja autoalan PE-luvut. Muun muassa meidän kotipörssin Qt Group majailee tuossa Euroopan teknoindeksissä. Joskus sijoittajat ajattelevat, että listaamalla suomalaisen teknofirman jenkkeihin sen kertoimet venyisivät amerikkalaiselle tasolle, mutta näette kyllä, että täälläkin osataan paisuttaa arvostuskertoimia, kun siihen on hyvä syy. Helsingin pörssi kokonaisuutena on suunnilleen sillä tasolla, missä se on viimeiset 10 vuotta melkeinpä ollut. Ei näytä kovin kuplaiselta, ellei sitten tulosennusteet ole liian optimistisia. Kun puhutaan kalliista markkinasta, on aina hyvä tarkentaa sen tarkoittava erityisesti teknoja ja kasvuyhtiöitä. Muu markkinahan ei näytä nyt yleisesti ottaen niin pingottuneelta. Mainittakoon kylläkin myös, että esim. Pankki- ja autoala, jotka Euroopassa seilaa reilusti alle P10, mikä tuntuu halvalta ja voi ehkä arvosijoittajia kutkuttaa, niin onhan niillä aloilla tietysti myös omia ongelmiakin. Mainittakoon, että lähivuosina tuloskasvun odotetaan Euroopassa olevan jopa hieman vauhdikkaampaa kuin Yhdysvalloissa, missä sijoittajan huomio usein majailee. Eurostoxx 600-indeksin EPSin eli osakekohtaisen tuloksen odotetaan paisuvan 36% ensi vuoden loppuun mennessä. Samoin Inderesin ennusteet lähivuosien tuloskasvulle Helsingin pörssiyhtiöille ovat vallan optimistisia suurimmassa osassa firmoja. Mikäli tulokset toteutuvat oikeassa elämässä, on osakkeiden kyydissä melkoisen mukavaa pitkäjänteisen sijoittajan olla. Tähän liittyen meidän analyytikko Juha Kinnunen kommentoi hetki sitten foorumilla, onko Inderesin suositusjakauma liian optimistinen. Mä laitan linkin siihen kommenttialle, kannattaa lukea, jos aihe kiinnostaa enemmän. Sijoittajan sentimentti on ottanut osumaan viime aikojen hurlumurlumissa.
CNN:n useista eri indikaattoreista koostettu Fear and Greed Index kävi jopa ekstriimin pelon tasolla. Vastaavasti volatiliteettimittari VIX kävi tasoilla, joita ei ole nähty kuin muutaman kerran viimeisen 10 vuoden aikana. Volatiliteettihan ei ole riski pitkäjänteiselle omistajalle, mutta se saa monien mahat sekaisin. Hyvät sijoitukset ei auta, jos hermot ja maha ei kestä pitää niistä kiinni. Yksityissijoittajan sentimentti on hieman karhuistunut viime viikkoina Yhdysvalloissa AAIin-kyselyiden perusteella. Ei vielä mitään superkarhuilua kylläkään. Kuten olen aiemminkin todennut, yksityissijoittajan sentimentti toimii markkinan ajoittamisessa lähinnä silloin, kun kaikki pelkää. Muuten se ei ole kovin luotettava. Suomalaisten yksityissijoittajan sentimentti on hyytynyt hieman, mutta viime aikojen härkämäinen teema on jatkunut. Puhutaan tällä videolla lyhyesti, mutta mielenkiintoisesti Helsingin pörssiyhtiöiden taseista ja oman pääoman tuotosta. Minulla on keskinkertaisia uutisia, hyvä katsoja. Sitten vilkaistaan Kiina-riskejä. Evergrande on menossa nurin ja Taiwania kuumotetaan. Kiitän tässä vaiheessa videon katsomisesta. Muista laittaa peukkua ylös ja kommentoida, jos sopit jotain uutta ja viihdyit. Meidän tuoreella analyytikolla Eemelillä oli pari viikkoa sitten hyvä kirjoitus Haamarissa Helsingin pörssin firmojen taseista. Jos taseet saavat posket punoittumaan ja mielenkiinnon heräämään, laita linkin koko juttuun alle kuvaukseen, voit käydä itse lukemassa. Tässä yhteydessä haluan nostaa yhden kuvaajan esiin, nimittäin oman pääoman tuoton. Se on siis se tuotto, jonka yhtiö saa sen varoille, josta on miinustettu velat. Mitä parempi tuotto, lähtökohtaisesti se parempi juttu. Jos pörssiyhtiö saa omat rahansa poikimaan hyvin, sijoittaja voi istua tyytyväisenä kyydissä ja antaa yhtiön investoida voitot takaisin liiketoimintaan korkoa korolle periaatteella. Jos tuotto on epätyydyttävän väsynyt, on vain kaikille parempi, että yhtiö myöntää sen ja jakaa voitot ulos omistajille. Helsingin pörssin suurten firmojen mediaani oman pääoman tuotto on kehittynyt väsyneesti finanssikriisin jälkeen ollen päälle 10%. Ei se nyt ole niin katastrofaalisen huono, mutta ei kovin ihmeellinenkään lukema. Pörssiyhtiöiden taseet ovat keskimäärin väkivahvoja, mutta ne eivät ole keksineet yleisesti ottaen meheviä investointikohteita, vaan rahat jää hilloutumaan sinne taseeseen. Alleviivaan vielä, että puhun yleisellä tasolla. Esimerkiksi Neste- ja metsäyhtiöt ovat investoineet paljon liiketoimintansa uudistamiseen, mutta joku kone taas ei paljon investointeja edes tarvitsekaan. Jos jatketaan rapakon taakse vertailua, on SP500-firmojen oman pääoman tuotto lähemmäs 20%. Teoriassa, jos pörssiyhtiöt voisivat investoida voitot takaisin liiketoimintaan tuolla samalla tuotolla, niin melko nopeasti 20% tuottoa saavat firmat ovat pikkasen arvokkaampia kuin 10% tuottoa saavat epelit. Näin karkean yksinkertaistettuna. Käytännössähän se on vaikeaa, harvoin kaikkia voittoja pystyy sijoittamaan samalla tuotolla takaisin. Totta kai osakepoimija voi poimia Helsingin pörssistä ne helmet, mutta on hyvä tiedostaa meidän kotipörssin keskimääräisen firman olevan oman pääoman tuotossaan hieman keskinkertainen. Mediaotsikoissa vähemmälle huomiolle jäänyt Evergrande on vähemmän yllättävästi vaipumassa velkasaneeraukseen ja velkojen uudelleenjärjestelyyn. Evergrande on siis tämä kiinalainen maailman velkaisin kiinteistökehittäjä, joka on käytännössä konkurssikypsä lainahanojen kiristyessä Kiinassa. Myös dollarilainoihin sijoittaneilla on luvassa aina siusten leikkuu, eli osa veloista jää takaisin maksamatta. Kuten minun hiuksista näkee, niin en ole sijoittanut Evergrandeen. Virallinen maksukyvyttömyystila lienee enää ilmoitusluontoinen asia, markkinoilla sitä pidetään jo selvänä. Evergrande ahdinko on levinnyt laajemmalle koko roskalainen markkinaan ja useat muutkin kioskit jättävät lainojaan lyhentämättä. Asuntojen hintojen lasku on samalla tervehdyttävää, mutta toisaalta se vaikeuttaa entisestään kiinteistökehittäjien operaatioita. Kiinassa lähes kaikilla on oma kämppä, joten asuntomarkkinan sulaminen iskee myös kotitalouksiin. Viranomaiset yrittävät edes jotenkin suitsia käsistä lähtenyttä velalla läträystä. Toistaiseksi kotimaisten velkapommien purkaminen on onnistunut, koska maan talous on elpynyt koronapandemian ikeestä muun maailman kysynnän ansiosta. Kiinan vientihän on tehnyt ennätyksiä viimeisen parin vuoden aikana. Velkaongelman takia elvytyshanoja ei ole viranomaisten puolesta aukaistu, mutta pankki- ja reservivaatimuksia on jälleen viilattu, jotta ne lainaisivat innokkaammin. Maan talouskasvuennusteet ovat lässähtäneet syksyn mittaan. Kiinan luottoimpulssi on heikentynyt isosti viime aikoina ja monesti globaali teollisuus on heikentynyt vanavedessä. Kiinan velkaongelmista on puhuttu jo vuosia ja ainakin toistaiseksi komentotalous on pystynyt taklaamaan ongelman tai lakaisemaan maton alle sen. Kiina ei ole vapaa markkinatalous länsimaisessa mielessä, joten pelisäännöthän ovat siellä hyvinkin erilaiset. Maan talouden hidastuminen ei välttämättä edes ole maailmantaloudelle mikään huono asia, koska ylijäämäisenä maana Kiina ei ole maapallon kysynnän veturi. Jos Kiina saa tasapainotettua talouskasvun painopistettä enemmän kotitalouksien kulutukseen, voisi olla yleisen tasapainon kannalta ihan positiivistakin, näin ainakin voi ajatella. Kiinan kestämättömästä investointibuumista hyötyneille firmoille ja talouksille taas muutos voi olla kimurantimpi. Toisekseen pitää huomauttaa, että Kiinan keskusjohtoisuuteen luotetaan kuin kalliomarkkinalla, vaikka he ovat kommunisteja.
mikä on ehkä vähän paradoksaalista. Siksi markkina ei usko Kiinan rakennemuutoksen tai velkaisuuden aiheuttavan isompia yskiä. Mutta niin ei Neuvostoliitonkaan pitänyt romahtaa tai Japanin pitkältä ylhäältä johdetun talousihmeen kosahtaa kiville. Tässä mielessä autoritääriset järjestelmät ovat mätäbanaaneja, joiden sisällä tikittää aikapommi, mutta näkyvyyshän niiden sisälle ei ole kovin hyvä. Kiinan riskeistä jatkaen. Viime vuosina yksi sijoittajan riskikentän laidalla punottava murhe on Kiinan ja Taiwanin välit. Kiinan puheet lainausmerkeissä kapina-provinssin palauttamisesta emämaan lämpimään huomaan ovat terävöityneet viime vuosina. Tietysti historiaa katsoen voisi argumentoida nyky-Kiinan olevan yksi Taiwanin kapina-provinssi, mutta ei mennä syvemmälle kiinalaisten välien selvittelyihin näillä videoilla. Todettakoon vain, että autoritäärisillä mailla on joskus hassu tapa viedä huomioon sisäisistä ongelmista ryppyilemällä naapureille. Kiinan armeija on kasvattanut valmiuksiaan Taiwanin valtaukseen ja Xi Jinping on terroittanut kieltään pisteliäksi, mutta saari on melkoinen pippuri purtavaksi ja voi olla, että jos konflikti syttyisi, siitä tulisi Pekingin oma Vietnam. Merkittävä osa maailman puolijohdeteollisuudesta majailee Taiwanissa, joten länsimaihin mahdollinen konflikti heijastuisi muun muassa pleikkareiden myöhästymisenä ja ehkä paniikkina finanssimarkkinoilla. Merkittävä määrä rahtia liikkuu Taiwanin ja Kiinan välistä. Pörsseillä tietystikään konfliktit eivät automaattisesti tarkoita mitään romahdusta, se riippuu paljon konfliktin laajuudesta, syvyydestä ja sijainnista. Yhtä kaikki, tämänkin riskipesäke maailmantalouden valtasuonen vieressä on hyvä ainakin tiedostaa. Inderes.fistä löytyy tänään Marinen Makron lisäksi Sampo-yhtiö päivitys. Sampohan ilmoitti eilen, että se ostaa Hastingsista loputkin itselleen. Sen lisäksi löytyy Avidlista yhtiöpäivitystä. Kiitän tässä vaiheessa videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.